oikeus Skinarianssi paluun kohta. Ei vittu. Mä sanon, mun lapset sekois oikeesti. Ne ei antais mulle koskaan anteeksi, jos mä leikkaisin mun tukan. Ruusuja kotiin. Ei mun pitää ruusuja vielä, kun nainen käski ostaa kalia. Näitä oli vaan yksi. Mä enää halus kaksi noita. Katsotaan, että mä hommaan yhdellä kädellä. Kaikki menis niin paljon nopeampaa, jos... Chatti ei olisi mukaan. Sehän lapset taas ruokaa, kun tupit tulee. Missä ne on? What? Mitä se parru nyt sekoilee? Ja meillä menee maito. Kokenut vittu karhua tänne. En mä tiedä. Musta alekokki mistään kotos. Ei oo. Mä oon kyllä tuotakin joskus vittu juonut, enkä ookki. Pilttiä, pilttiä. Carl of Sandals. Sä vittu sun näkkärit. Vittu keksiosasto. On vittu, olin oikeas. Ainoa oikeus, kulunäkki. Joo, oli tukka. Me ei karvannut vetää kulunäkki. Hedelmäsekoitus. Tarkoittaako se tuota tölkkiä? Tekeekö jotain salaattia siitä? Hedelmäkoktaan. Vissi. Jumalauta, joku käyttää hajuvettä. Ihan hiljaa.
Persikkä ja banaani. Temmeä vittu. Average viewers. Mä en jotenkin en usko, että mitkä 10-vuotiaat pikkutytöt kattoo mun striimejä. Luojan kiitos. Idoli sun muuttuu sitten traumaaks aika nopeet. Noin kaikki. Mä oot me toivonneet. En tarvi 67. Ilman reikin. Yeah.